Pakkohan tätä on pelata, kun pyydätte koko ajan lisää. Franklinillä tosiaan ollaan tekemässä tätä ainukaista tehtävää, mikä meillä tällä hetkellä on. Ja otetaan taas sen vaimo, jos mä oon oikein käsittänyt. Jätin vähän tekee sivutehtäviä. Oli ihan siistei. Näin poispäin. Käytiin vähän jotain paparazzikuvia ottaa ja sitten... Sitten oli yksi joku mummo, en muista näin, mitä mä tein siinä. Hyvä muisti mulla. Ei kai tässä muuta. Mä ajattelin, että varmaan yksi tehtävä tulee tähän riippuen tehtävän pituudesta. Seuraavat on sitten pitempi, jos mä saan kuvattua ne nyt tähän perään. Tai ei tarvii sitten kommentoida, että teet pitempiä. Tää varmaan, mä yritän tehdä tästä jaksosta semmosen 15 minuuttisen. Se saattaa venyä tai olla vähän lyhyempi. En vielä tiedä, mitä tuleman pitää, mutta... Oi, sieltä tulee Trevori. Tää Trevori sanoi mulle, että tää Franklin on paskaa ampuja, että tän pitäis mennä vähän ampumaradalle harjoittelemaan, mutta en mä oon jaksanut vielä. Ja ajattelin tulla tekemään seuraavaa tehtävää. Nyt nää urputtelee jo täällä toisilleen ja... Katteet ton peras, että... Ai vittu. Toi on kyllä ihan... No tommonen räiskyvä persona toi Trevor McDickaa sit ihan sikana. Toivottavasti päästet tekee seuraavaksi sille sit tehtäviä. Mennyt vähän... Mä oon yrittänyt tehdä sillain, että... Mahdollisimman monipuolisesti tekisin aina vuoron perään näillä, mutta ei se vaan ihan mahdollista. Mutta yritän kuitenkin tehdä sillä, että jokaiselta tulisi sit jotakin. Ettei menisi ihan siihen, että kuvaa vaan yhdellä tyypillä. Mutta sehän nyt ei ole mahdollista. Eli nämä tehtävät pitää tehdä aina jollain tietyllä tyypillä yleensä. Jos sä menet sinne, Trevor ottaa oman paikkansa, meikä on se kuski näköjään. Se on tuon koiran kanssa. Kannattaa varmaan pelkää tuota koiraa, se on pahis. Niin kuin ollaan nähty siinä yhdessä jaksossa. Se tykkää naisista. No, nartuista oikeastaan. Tai ei just siitä sen enempää. Tuo koiran pystyy ottaa muuten just näihin tehtäviin yleensä mukaan, mutta en koskaan muista ottaa sitä. Pitäisi johonkin tehtävään muistaa ottaa se mukaan. Olisi vaikka ensi kerran sitten, se on nyt tässä tehtävässä meidän mukana taas toi koira, mutta otetaan se nyt sitten vaikka johonkin tehtävään randomisti mukaan, jos mä muistan. On niin huono muisti, kun pitää muistaa kaiken näköistä tähänkin liittyvää. No, yritän toteuttaa noita katsojen toiveet. Nyt on niinku tutut huudit. Kattakaa. Tai näyttää vaan ehkä samalta, ei tää kai se ole. No, mennään ulos, mennään katsoa mitä tuot löytyy. Vähän samantapainen paikka kuin tuossa San Andreasissa, missä tyyppi asuu, CJ vai mikä se nimi on, muista enää. Tää pystyis juosta. Sitten me ei tietysti päästä ovesta sisään, niin tää on hieno homma. On siellä joku neekeri. Uskaltaako se päästä? Oho, viedään vähän rahaa sinne. Tai joku räppäripoika, ihan selvästi. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now you heard what your boy said, you leave. Give me that. Mitä helvettiä? What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here. You can't fucking hustle a hustler. No, aloitetaan alusta sitten ja runoitetaan lisää. Kyllä täällä Franklinilla on kyllä aika piiskaisia tehtäviä, vaikka sanottiin, että sillä Trevorilla olisi kaikkein parhaammat. Hyvin täällä on saanut antaa kyllä piiskaa. Vittu, meillä on paljon paukkuja tässä aseessa.
Tää vähän kerää näitä rahoja, kun mun on niin vähän rahaa täällä tyypillä. Ui, nyt ollaan pulas. Auttakaas vähän. Mä oon ihan suoraan tulilinjaa nyt. Koko saatana katu meitä vastaan täällä. Ei kiva. Tässä ainakin ampuu sydämensä kyllyydestä tässä tehtävässä. Helvetin siisti siihen suhteen. Mä tykkään näistä ampumista tehtävistä yleensä kaikkein eniten aina. On tässä muitakin hienoja tehtäviä, mutta nämä on yleensä aina kaikkein hienoimpia, missä pääsee rummuttaa oikein kunnolla. Taas sieltä tulee autolastillinen kavereet lisää. Sen pystyisi ampumaan suoraan johonkin tohon bensatankkiin, että ne kuolisi. Siinä on muuten hieno auto toi pinkki tai liila mikä onkaan. Tää on kyllä aina sama homma, että nämä omat ei osaa ikinä ampua. Sitten mun pitäisi mukaan mennä harjoittelemaan ampumista, vitut. Näis ton taakke piiloo. No niin, nyt on enää kaksi tyyppiä jäljellä, pitikin mennä sanomaan. Hei, mene siihen. Voi vissiin vaihtaa Trevorille sitten niinku. Ihan jees. Täällä on joku haulikko täällä Trevorilla. Tässä vähän. Miks tää vaihtaa tää aseen pois? Hitto, mulla on sniperi täällä. Annetaan vähän runtuu tällä. Tää sniperi on hyvä, mä tykkään tästä. Vaikka mä osaan ampuukaan sille. Kurkkaas ne vähän. Mitä ammuin ohi? Jes, joku ampui tuon. Siellä tähti headshot. Toinen. Tuolla olisi joku, ammutaan vaan johonkin. Siellä olisi kaksi jossain. Otetaan tosta AK, lähdetään kattelemaan, missä olisi. Tuolla on yksi. Jos taas nyt jo vähän ohi, otetaan tuolla vähän rahaa. Vaikka täällä onkin aika paljon. Nyt meillä on kytät perässä. Sieltä tapettiin yksi. Miksi me otetaan vaan autoa lähetä? Tästä autopojat. Eikö me saada lähteä autoilla? Me yritetään raiskaa noin poliisitkin tästä vielä. Nyt me ollaan poliisin tappajia virallisesti. En ole vielä yhtään poliisia tappanut tässä pelissä kai. Jos en ole jossain tehtävässä tappanut. Muuten en ole tappanut yhtään vielä. Hei! Tää on hidas juokse. Juokse. Ui. Täällä onkin sitten jotkut veneet meitä venaamassa. Lähetään tätä ojaa pitkin luistelee sitten vai. No mitä jäi sitten mulle sen viimeisen laivan siitä? Tai mikä tää nyt on? Vesiskootteri. Tää sitten ojaa pitkin lähetään vetämään vesiskootterin. Tää on mun mielestä tosi siistiä, että pystyy niinku vaihtaa, että kummas haluu pelaa, Trevor vai sitten toi Franklin. Mitä? Toivottavasti tää menis vähän paremmin. Äsken meikä toi toinen ajoi mun päälle, kun mä yritin ampua tästä tai jotain, niin toi toinen ajoi mun päälle ja mä lensin pois tästä ja sit mä jäin jälkeen noista tää feilautu tää tehtävä. Toivottavasti nyt ei käy samalla ja mä se seuraa kaikki poliisihelikopterit ja kaikki nytte. Niin sä tutkaa mua aika valotaan näitä muita. Ampukaa niitä muita, nää haluu kuolla. Ui jaa, taas käy samalla lailla, että toi toinen tulee eteen. Varmaan ei oo Franklin, toi Franklin. Toi on joku muu dille. Kaksi kertaa nyt tullut mun eteen, toisen kerran mä lensin tästä vesiskootterista tonne maahan ja sit en kerännyt enää näitten perään, nyt mä ajan täällä vielä. Tää on niin pimeä, ettei hän täällä jumalat näe mitään. Näitä tolppuja joka paikka, mutta ei näe mitään. Hemmetin siisti tehtävä ollut. Tää on kyllä niinku... No on tässä ollut semmosia tyhmiäkin, mistä... Mitä? Kattokaa mitä toi jätkä teki.
Nää on mennyt eri suuntiin sit kaikki vai? Toi yks meni ihan eri suuntaan. Sori taas äsken, et vähän katkes. Roxy on jostain syystä taas heti jonkun errorin. Mä en tiedä, onks mulla tässä Roxion Capture Cardissa jotain vikaa vai onks mun koneessa. Se yhtäkkiä katkas yhteyden tohon, et se ei tunnista sitä signaalia tuon USBn kautta. Mutta me nyt tossa kuoltiin, niin ei mitään hämminkiä, että ootte samassa kohtaa, että näette koko hommeja, että onneksi mä huomasin, että toi katkes tuolta. Pitäis nää kylät niinku vielä saada pois perästä ja mennään johonkin yhteiseen paikkaan varmaan näin pois päin. Yritetään saada noi kytät nyt pois perästä, lähdetään vaikka tonne aavalle merelle sit seilailee tää skootterilla, jos en vaikka sit löytäis. Vaikuttaa aika hyvältä, mun perässä ei ole yhtään. Nää vaikka tonne saari, tuo näytti, että tuolla on pieni saari tuo, mutta kartassa näkyy tuolla pieni piste, mutta ehkä se on jotain tuommoista just tuommoista kivijuttua, mitä tuo näkyy. Voitais ajaa sinne. Ei! Aina kun mä keksin jotain, että mä menen tonne, niin sit sieltä tulee joku kyttä just vastaan. Sitten tää on näin korkeat nää kalliot, mä en pääse kiipeä tuolta kuitenkaan. Jes, mission passe tuli. Päästiin toi tehtävä, kun päästiinkin. Eli olen ihan varma, että tää kusee kyllä ihan huolella tää kuvaushommeli taas jälleen kerran. Saatiin kuitenkin tää kuvattua purkkiin. Mä yritän nyt ihan oikeasti kuvaa monta jaksoa peräkkäin, niin saada sitten monta jaksoa teille sinne tubeen. Niin sit, että jos niin, tulisi aina niin kiire kuvata tätä. Mutta tää jakso oli tässä. Huomenna tulee lisää, ylihuomenna tulee lisää, näin pois päin. Kiitos, että jaksoit katsoa näin pitkälle, vaikka olikin vähän taas ongelmia.